Kiekonlenkin kuntorata 3,5 kilometriä. Vaativa esteetön. Sanginsuu. Lähtöpisteet. Nuolet. Kiekonmajantien pysäköintialue ja eläinten hautausmaa. Mikonmäentien puoli. Kiekonmajantien pysäköintialueelta voi tehdä kuntorataa pitkin piston Jokilohikäärme taideteokselle. Jokilohikäärmeelle menevä reitti on tasainen ja nousua on jonkin verran. Paluu samaa reittiä pitkin. Jokilohikäärmeen jälkeen on reitillä jyrkkä lasku, jonka takia suosittelemme paluuta loivempaa reittiä pitkin. Kiekonmajantien pysäköintialueelta pääsee heikkokuntoista metsäautotietä siirtymään noin 80 metriä kuntoradalle. Metsäautotien varrella kuntoradan vieressä on myös pieni pysäköintialue. Ensimmäinen kilometri on tasainen ja leveä. Noin kilometrin kohdalla on jyrkempi mäki, joka voidaan ohittaa 100 metriä pitkällä polulla. Polku on noin 120 senttiä leveä ja kovapohjainen, mutta puiden juuret, kivet ja kävyt saattavat vaikeuttaa kulkemista. Polku kääntyy keskivaiheilla noin 90 astetta oikealle ja jatkuu eläinten hautausmaan parkkipaikalle. Eläinten hautausmaalla sijaitsee toinen kiekonlenkin lähtöpiste ja parkkipaikka. Reitti muuttuu mäkisemmäksi viimeisellä kilometrin osuudella. Nousujen pituuskaltevuudet vaihtelevat 4–14%. Kiekonlenkillä ei ole esteetöntä vessaa. Jyrkin nousu on lähellä paluuta pysäköintialueelle. Suosittelemme paluuta samaa reittiä, sillä Jokilohikäärmeteoksen jälkeen on jyrkkä alamäki. Kiitokset yhteistyöstä ja reitin kartoituksesta Annille, Railille ja Vuokolle. Kiekonlenkin kuntoradan ylläpidosta vastaa Oulun kaupunki.